Okei, ne tulee tänne. Jäskö me ottaa ne molotovit käteen nytten vai... Vai tota... Kyllä me tarvitaan nyt. Noniin. Mä oon toi johtaja. Se johtaja kuolee kyllä nytte. Hei! Dude! Check this out! Oh shit. Älä tuu! Siinä on tulta! Siinä on tulta! Älä tule! Kävelekin tähän tule! Kävelekin tähän tule! Tuu tähän tule! Mistä te tulitte? Onko mulla enää? Voi paska. Mulla on tulta. Mulla on tulta tässä. Näettekö te? Älä vaan vittu tuu lähemmäs. Älä tule lähemmäs, mä sanoin. Pysy kauempana. Pystytään me tekee. Nyy. Mulla on tässä tulta. Saakeli. Jos sä tuut lähelle, niin... Palata siihen. Haha. No niin. Tulekin lähemmäs. Mene pois. Oliko toi ukkonen tai mikä toi oli? Äkki uus tuli. Ai, ei me pyyketä, kun meillä ei tuota. Se vaan meni ton jutun läpi. Alright. Perkele. Saatana. Tuu tänne, tuu tänne. Häh? Ai perkele, mä menin ite sen tulee. Sammu, sammu nyt. Okei, nice. Niin, näet sen, mulla on täällä tulta. Ei kuule kuka vaan poika omista tulta. Se on tossa ton tytön takana. Niillä on joku hemmetin päässä joku juttu. Niillä on oikeesti päässä vikaa tai jotain. Tapellaan me niinku ihan 1v1. Häh? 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 Ne paljon meillä on vielä niitä lehtiä? Aa, noin paljon. Ei perkele. Saatana. Pystyt sä hittaamaan mua vai? Onks sulla jotain ongelmia? Pysy kaukana. Noin. Ja säkin kuolet. Au! Mitä helvettiä? Siis se räjähti. Se räjähti todenmukaisesti. Okei, nyt me päästiin tänne, minne me ei haluttu. Oh, meillä taskulampus virtaa. Ui saatana. Mitä helvettiä? Noin. Jos täällä tulee jotain örkkiä, mä en yhtään tiedä mitä täällä voi tulla vastaan. Mut sit mä oon nähnyt jotain sellaisia, mitä te ette edes halua tietää, mitä mä oon nähnyt tästä pelistä oikeesti. Siis oli niinku ehkä randomen juttu ikinä se, mitä mä näin tässä pelissä. Siis sellaisia ihme monstereita, ihan oikeesti. Katsotaas mitä meillä on täällä. Me saatiin vielä parempi kirves, varmaankin. Joo, siis se oli ihan selvä bugi se juttu, mä oon nähnyt kyllä ennenkin sitä, niin mä haluaisin vaan tehdä siitä sellaisen kiva juttu. Mutta tossa on ärsyttävästi nyt bugeja, että kun sä hakkaat noita joskus, niin ne saattaa poksahtaa sun päälle ja sä lennät vittu silleen 5 metriä taaksepäin. Mä en oikeesti tykkää tästä. Mä haluan tämän flashlightin mieluummin. Ja meillä on battereet siinä. Perkele. Tää on just sellainen alue, mitä mä en sen halua olevan. Koska tällaisesta oikeesti, tällaisessa alueessa voi tapahtua mitä tahansa. Päälle nyt perkele.
Tässä on sitä kauhuhommaa tässä, että niinku... Tässä mä en tiedä mitä edes täällä voi tulla vastaan, että tuleeko täällä nenän eteen jotain päälle, kiitos. Nyt tuleeko täällä nenän eteen jotain örkkimörkkejä vai mitä täällä tulee? Onks tää niinku ulospääsy? Tämä jo. Tässä. Täällä näkyy ainakin joku tollanen ikoni. Mut siis toi oli niinku tarkoitus nyt niinku siihen, että mä niinku olisin kussu mun kamat tos mukamas jotenkin, mut ei näyttäviks kussu. Tonne mä en oo menos. Ei näytä yhtään nousulta. Nää saakelin podit on täällä tiellä. Wow! Älä hypi tolleen, saakeli. Mitäs meillä on tässä? Okei. Okay. Can we go out? This effect. Yhtäkkiä vaan vaihtu. Tarkoittaako tää niinku, että me pitää mennä, että täällä on niinku tää meidän paikka. No mennään sit siika. Mut joo, mä luulen kyllä, että toi me saatiin sieltä jotain. Vähän lisää medical stuffia. Hei, wow. Tuo oli näin lähellä toinen, että tuo muuten tietää sitä, että tossa liikkuu sitten paljon niitä örkkimörkkejä, jos tota tolleen kävi. What? Okei, sekin oli joku bugi. Kaikki varmaan sille ei saatana, kun on paskapeli, niin paljon pukeja ja näin edespäin. Mut totuus on se, että tästä tulee olemaan, jos ne pelintekijät vaan jaksaa updatea tätä, tästä tulee oikeasti tosi hyvä peli. Eli me saatiin parempi akse. Nyt niinku näyttää ihan oikealtakin niinku kirveeltä tää meidän homma. Eli ne voidaan hakata nytte. Tulee jotenkin vähän mieleen tästä ympäristöstä jotenkin niinku Skyrimin mappi tai jotain vastaavaa, kun se oli niinku niin kaunis silleen peli myös. Mut tota... Tää muuten näyttää tosi sikiltä tää meidän alue. Siis kattokaa miten kaunis. Okei, ja sieltä tulee noita örvelöitä lisää. Perkele! En halua teitä tänne. Jo pahoittelut tästä kiroilusta, en tiedä miksi tää nyt tälleen, että yleensä videoissa on mitään tällaista pientä kiroilua, mut... Älä sanoa, että on tuolla ne loks. Ei helvetti. Älä sanoa, että ne näki mut. Ei kai. Ja jos näki, niin ne saa maistaa taas molotovia niitten naamaa, saatana. Molotovia naamaa. Mä veikkaan, että tää on jotenkin niinku ehkä damakeltaa parempi. Mut sitten tää on taas niinku raskaampi. Veikkaisin. Kaadetaan sitä toinenkin tästä. Talteen nämä. Me saadaan tän valmiiksi tästä. Voidaan suunnitella tähän loppuun. Ok.
custom building. Meiskäis tolle. Joo. Varmaan noin menee. Joo, noin kävelee, niin sen takia varmaan niitä onkin niin paljon, kun se luola on siinä ihan vieressä. Et sitten kun me ryhistäydytään tässä... Oi saakeli! Vitsi mä aina säikähän noit juttui. Lopeta. Muuten käviks meidän näille ruuille jotain... huonosti. Joo, meidän ruuat palo paskaks, kun se... mustaa tavaraa. Kävi oliot heittämässä mut pois, niin ei oo voinu oikein grillata rauhassa. Mut joo, tässä on hyvä toi, no ei tuu sieltä toiselta puolelta ehkä, niin mun ei tarvi vahtiikka sitä nytte yhtään. Niin tota, ne ei varmaan tuolta tuu, että se spawni tai se niitten, niin se on niinku jossain täällä päin ja se luola ja ne vartioi jotenkin sitä tai jotain vastaavaa. Okei, meidän täytyy syödä. Lisää energiaa. Meidän täytyy oikeesti alkaa kalastaa fisuja tai jotain vastaavaa. Mä näytän, miten kohta se menee. Noin. Me päästään by the way tästä yli, kattakaa. Tää vähän niinku nyt... Päästään me tänki yli. Jos me halutaan. En tiedä sitten pääseekö ne örkkimörkit. Ei vielä saa vetää kyllä tätä peliä. Jos tuleekin yö vahingossa. Basic wall. Mitäs meillä on tässä? Tästä tulee vielä hieno. Ja jos tota, oot uusi katselija tai jotain vastaavaa ja ihmettelet, että pitäisikö mun tilata tällainen kanava, kun tykkään katsoa tällaista ihmeessä. Tästä tulee olemaan kyllä suuri peli mun kanavalla. Mä vasta sanon sen nyt ja mä oon rekordannut tätä tunnia. Elikkä mä oon oikeastaan nyt pelannut, jos sanotaan, niin mä oon varmaan pelannut 2 tuntia kohta tätä yhteensä koko peli. Et mä alan oppimaan tässä ja kyllähän tätä oppii muutenkin tässä, mutta tota... Käyväs hakee noin logit tuolta. Nämä puut täältä. Örtskymörtskyt ei oo varmaan täällä. Ei oo. Mutta tää on kyllä oikeesti tähän menee tähän peliaika ja... Vihdoinkin tuli joku uusi peli, kun mä kyllästyin jo vähän silleen, että pelkkää CSGOta pitää mättää sille. Ei mitään muita hyviä pelejä oikeastaan oo tällä hetkellä. Onneksi sitten tuli tällainen peli nytten ja... Sitten kannattaa nyt laittaa se raha tähän peliin, koska sitten myöhemmin se on niinku silleen, että tota, se onkin 30 yli vai 20 yli, että sä olisit voinut säästää sinne parikymppiä vaikka rahana. Koska tässä niinku autetaan sillä rahalla siitä, että niinku niitä developereita, niitä kehittäjiä, että tota, ne saa mahdollisimman paljon niinku... Eihän nyt halua yhdistyä nää ne meidän jutskut. Sitten me joudutaan varmaan ihan vetää tälleen manuaalisesti ne kiinni tähän. Niin tota, se auttaa niitä nyt tässä hommassa, kun niitä autetaan rahallisesti tässä hommassa, niin tota... Onks meillä ylimääräinen tälle? Mitä hittoa, miksi meillä on 2 sellaista? Vai olikohan se toinen silloin? En tiedä, en mä tota ennen nähnyt tässä.